tehnyt sitä? No kun mä olin hyppäämässä, niin kamera oli sun naamassa. Mitä nyt kuvataan tapahtuu? Vitsi, nyt tuli ihan hulluus näin paljon. Joona. Tupla. Kaikki nestemäinen valui alas suustaan. Päästöltäni olin niin kuin punatunut puu. Ja kavereiden mielestä jo aivan täysi mulkkuu. Aina remusin ja rahaa vippasin. Kato ne se tiikut tuo. Don't this shit make a nigga wanna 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 Vituttaa. Vitummonen jano, vitu kuuma. Ei vittu mikään. Paukut vielä saa kippasin. Mä olin häirikkö. Mä aina öykkäsin ja möykkäsin ja naiset säikytin. Ja krokilasin vielä jonkun syliin läikytin. Mä olin häirikkö. Häirisänkee tunkee mahtailee kuin sika käyttäytyy. Häiri siellä missä juhli